Mikä tai ketkä tuhosivat SMP:n? Tuhon aiheuttivat Pekka Vennamo, apunaan Hannu Suhonen. Pekka Vennamon päätehtäväksi on nyt tullut tämä perussuomalaisten jatkuva mustamaalaaminen yhdessä muun median kanssa ja samassa kuorossa laulamalla tätä muukalaisvastaisuutta. Pekka Vennamo elää aurinkorannalla aika mukavasti ja hyvät tulot sai ja olisikohan tämä J.R. Laura Reinikaisen säätiön, niin olisiko sillä jotain osuutta tähän leveään elämään?